Tervetuloa suomalaisten rikostarinoiden pariin. Me kerromme teille rikoksista, jotka saattavat olla harvinaisia, yllätyksellisiä, traagisia tai jopa tragikoomisia. Yhteistä näille kaikille tarinoille on kuitenkin se, että ne ovat tosia. 1993 tapahtui pääkaupunkiseudulla suuri määrä aseellisia ryöstöjä, jotka kohdistuivat etupäässä pankkeihin. Ryöstöt ja niitä seuranneet tutkimukset saivat aikanaan runsaasti julkisuutta. Media nimesi joukkion Honda-liigaksi heidän ryöstöissä käyttämänsä pakoauton mukaan. Alkon lähetti oli palaamassa taksilla kierrokselta kaupungin pankeista. Kun taksi pysähtyi, ryntäsi takapenkille naamioitunut mies, joka suihkutti kaasua lähetin kasvoille. Samaan aikaan ryntäsi toinen naamioitunut mies taksinkuljettajan viereen ja sumutti tämänkin kasvoille kaasua. Siinä alkoi kova kamppailu tästä salkusta, mikä lähetillä oli kädessään. Ja lähetti ei halunnut sitten luopua ja tämän kamppailun seurauksena tämä kassi aukesi ja rahat levisi sitten pitkin maata niin, että ne ei saaneet siitä oikeastaan mitään. Lähellä olleen poliisipartion saapuessa paikalle toinen ryöstäjistä lähti juoksemaan kohti Honda-merkkistä autoa. Poliisi juoksi perään ja komensi ryöstäjän kädet ylös. Poliisi meni kuitenkin liian lähelle ryöstäjää ja tämä kääntyi nopeasti suihkuttaen kaasua poliisin silmille. Samalla toinenkin ryöstäjistä juoksi autoon ja he lähtivät ajamaan. Poliisi ampui muutamia laukauksia takarenkaaseen, joka tyhjenikin, mutta se ei hidastanut auton matkaa, joten ryöstäjät pääsivät pakenemaan. Myöhemmin tutkimuksissa auto löytyi hylättynä. Tämä oli ensimmäinen kerta, kun tekoautona oli käytetty Honda-merkkistä autoa, johon oli teon jälkeen tyhjennetty jauhesammutin jälkien peittämiseksi. Nyt kun tämä kiinni jääminen oli tässä niin lähellä, niin tämän laatuisia juttuja ei tullut uusia, että nämä alkoi vasta sitten uudelleen vasta noin vuoden kuluttua. Ja se alkoi pankkiryöstöillä ensin Vantaan puolelta. Tyyli oli se, että tämä Honda-auto ajettiin hyvin lähelle sitä pankin ulko-ovea, jätettiin se yksin käymään, 2 miestä meni sisään. Sisällä pankissa toinen ryöstäjistä meni tiskin yli hakemaan rahoja. Toinen naamiomiehistä uhkasi sillä aikaa pankin henkilökuntaa ja mahdollisia asiakkaita aseella pakottaen heidät maahan. Aseena ryöstäjät käyttivät lähes poikkeuksetta katkaistua haulikkoa. Yleensä tämä henkilökunta ja asiakkaat meni hyvin helposti makuulle, kun nämä komensi siinä ryöstötilanteessa ja aseella uhattiin, niin totta kai, mutta erään kerran oli sitten eräs rouva niin nostanut niin kauhean meteliä ja huutanut ja mesonut ja kironnut, että te jäätte varmasti tästä kiinni ja huutanut, että laske läpitte perkele, että varmaan en mene maata tuohon paskaseen maahan. Ja sitten oli aikansa tämä asemies katsellut sitä, mutta tuli sitten siihen tulokseen, että koska se nyt ei hänen hommaansa häirinnyt, niin hän antoi rouvaan sitten kaikessa rauhassa mesoa sen aikaa, kun se ryöstö kesti. Ryöstäjät toimivat nopeasti ja ryöstö kestikin yleensä vain muutaman minuutin. Saatuaan kerättyä kassoista rahat
Naamioituneet ryöstäjät ryntäsivät ulkona käynnissä olevaan autoon. Myöhemmin auto löytyi hylättynä ja sen sisään oli tyhjennetty jauhesammutin jälkien peittämiseksi. Tämän porukan tekotapa alkoi aika aikaisessa vaiheessa kyllä jo ohjaamaan meitä ja me alettiin olemaan selvillä, että tässä täytyy olla samat tekijät, että esimerkiksi tämä ajoneuvo ja jauhesammutin tai yleensä se jälkien peitteleminen, se ei ollut aina yksi yhteen tietenkään, että siinä käytettiin myöskin joskus jotain silikoonia tai jotain muuta ainetta, ruiskutettiin sinne autoon ja erään kerran siinä oli pari pyyheliinaa, mutta kun katsoo yleensä tätä koko kokonaisuutta, niin kyllä sen aika nopeasti oppii erottaa, että sama porukka näitä tekee ja siinä on ikään kuin oma käsiala tulee näille. Tutkijoille selvisi hyvin pian, että Honda-liigan toiminta oli vahvasti kytköksissä huumausaineisiin. Me ajateltiin kyllä alkuun, että nämä rahoittaisi jotain isompaa tuontia tuolta ulkomailta. Että se oli meille sitten yllätys, että nämä kaikki oli tämmöisiä katutason käyttäjiä ja kovia käyttäjiä. Ne tosiaan tarvitsi sitä rahaa paljon. Tämä oli siinä meillä yllätys. Koska Honda-liigan jäsenet käyttivät paljon huumeita, se aiheutti odottamattomia ongelmia, joita liigan jäsenet yrittivät korjata parhaansa mukaan. Nämä jossain vaiheessa totesi, että yksi heidän porukasta käyttää sitä heroiinia liikaa, että se täytyy viedä hoitoon välillä. Ja niinhän ne hommas sen tonne Kellokosken sosiaalisairaalaan. Ja se meni sinne sitten niin kuin tavallaan katkolle, mutta kun ne kaveria piti tietysti käydä siellä katsomassa, niin ne vei sille melkoisen nyssäkä heroiinia mennessään niin kuin tuliaisiksi. Kaveri tuli täältä hoidosta paljon huonommassa kunnossa kuin sinne mennessä. Tutkinta jatkui koko ajan ja uusista tapauksista saatiin aina vähän lisää tietoa. Kaiken aikaa tutkijat pyrkivät myös liigan jäsenten verekseen kiinniottoon. Näin tutkijat saisivat kytkettyä yhden varman jutun ryöstäjille ja sitä kautta ehkä koko ryöstösarjan purkautumaan. Niinpä ryöstöjaoksen omaa partiointia lisättiin riskialueilla tehtyjen kartoitusten ja arviointien mukaan. Tutkijat selvittivät ja seurasivat myös suurella mielenkiinnolla Honda-merkkisten autojen anastuksia, ja ryöstön sattuessa osattiin antaa järjestyspoliiseille tuoreita vinkkejä varastetuista autoista. Tutkijat seurasivat myös jauhesammuttimien anastuksia sekä tiivistivät yhteistyötä huumausaineosaston kanssa. Erään tapauksen jälkeen, se oli loppukesää, ehkä elokuuta, silloin 1993, niin tämä yksi näistä ryöstöistä, se oli muistaakseni Mäkelänkadun Sypin-ryöstö, niin siinä poliisi TV:ssä esitettiin tämä valvontavideon nauha, siinä muun muassa ammuttiin tässä tapauksessa. Niin esitettiin tämä nauha ja me saatiin 2 nimetöntä soittoa siitä, että ketkä siinä olisi tekijöinä. Siinä lueteltiin muutama nimi, että siinä ei ole suinkaan 1 eikä 2 henkilöä, vaan siinä on useampi, että ne vaihtelee tätä järjestystä, miten ne sen tekee. Poliisi-TV:n avulla saadun vihjepuhelun perusteella poliisit keskittivät tutkimuksia Braggeen ja Anoseen. Vihjepuhelun perusteella he olisivat useimpien ryöstöjen takana. Tutkijat seurasivat Anosta muutamien päivien ajan, ja hyvin nopeasti heille valkenikin, mitä Anonen puuhaili. Hänen liikkumisensa pari kertaa päivässä liittyi pelkästään heroiinin hakuun hänen omaan käyttöönsä. Mutta ennen kuin tutkijat pääsivät Anosen kanssa tämän pidemmälle, Anonen kuoli. Kuolin syynä heroiinin liika-annostus. Tämä
oli ollut sen porukan aseista ja siellä oli useampia näitä aseita, jotka se aina luovutti sitten tähän pankkiryöstöön tai muuhun ryöstöön. Niin tästä me ei tietenkään tiedetty ja nämä aseet oli sitten periytynyt liigan toiselle jäsenelle. Tässä porukassa ei ollut mitään varsinaista johtajaa, vaan kaikki sai tuoda, yleensä kun näitä rikoksiakin tehtiin, niin jokainen sai tuoda mielipiteensä sitten joka keikkaan ja ne pyrittiin ottaa huomioon. Liigan solidaarisuus johti joskus outoihinkin lopputuloksiin. Yksi oli sanonut, että tämmöisellä keikalla pitää olla väijymies. Ja ne oli laittanut sen väijymiehen ilman mitään kulkuneuvoa ja ilman kommunikaation välinettä niin 5 kilometrin päähän pakkaseen seisomaan, niin kaveri vaan jälkeenpäin sanoi, että ei sekään minusta nyt ihan putkeen mennyt. Anosen kuolemasta huolimatta liigan toiminta jatkui edelleen tavalliseen tapaan pitkin syksyä. Ryöstöjä tehtiin tasaisin väliajoin, pääasiassa Helsingissä. Siellä tapahtui myös isompaa omaisuuskeikkaa ja myöskin tämmöisiä niin sanottuja yösäilyräjäytyksiä, jotka aika lailla surkeasti epäonnistuivat. Liigan jäsenet alkoivat murtautua myös pankkien yösäiliöihin. Liigassa oli mukana mies, joka oli suorittanut varusmiespalveluksen Korjalla pioneeripataljoonassa. Hänen tehtäväkseen tuli rakentaa sopivat pommit yösäiliöiden räjäyttämiseksi. Niinhän ne sitten aloitti tämän ja minusta ainakin tuntuu, että tämä Korjan pioneeri oli kyllä nukkunut ne tunnit, kun oli pitänyt pommeja rakentaa. Että nimittäin ensimmäisen pommin, kun se rakensi, niin se ei räjähtänyt ollenkaan ja sitä kävi jokainen sitten nykimässä siellä luukussa. Että se oli hirmuisen vaarallinen tilanne, että se olisi voinut räjähtää siinä ja surmata koko porukan, mutta ne ei sitten vähästä lannistunut, vaan ne teki uuden pommin ja se taas tussahti sen verran vähän, että ei se aiheuttanut mitään vahinkoa. No sitten 3. kerralla lisättiin vähän tätä voimaa ja nyt oli niin karmea pamaus, että se koko rakkine hajosi ja koko rakennus meni hajaille ja rahat palo ja kaikki meni silpuksi, ettei siitäkään tullut mitään. Ja sitten taas 4. kertaa tämä jäi yritykseen, että ne ei saanut sitä edes siihen vaiheeseen, että sitä olisi voitu räjäyttää. Pankit ja postit eivät olleet liigan ainoita kohteita. Lokakuun 18. 1993 Honda-liiga päätti tehdä aseellisen ryöstön Hämeenkylän McDonald'siin juuri ennen sulkemishetkeä. Tämä McDonald'sin ryöstö, missä saalis oli heillä aika huomattava, niin he halusivat tehdä se sulkemishetkellä. Ja he meni sinne paikan päälle jo 4 miestä noin tuntia ennen. Ja siinä kun oli aikaa odotella, niin nehän vetäisi siinä sitten pellilliset heroiinia ja sillä seurauksella, että ne kaikki nukahti siihen autoon. Ja heräsivät sitten joskus 1,5 tunnin päästä, että liike oli jo kiinni. Ja ne itsekin luuli, että nyt se meni tältä illalta hukkaan, mutta siellä oli kuitenkin porukka vielä siivoamassa ja takaovi auki ja ne pääsi sitten kuitenkin sisälle ja se keikka sitten kuitenkin joka tapauksessa onnistui. McDonald'sin ryöstön jälkeen liiga pysyi hiljaa noin kuukauden ajan. Sitten liiga ryösti Ruoholahden postin ja vain viikkoa myöhemmin oli vuorossa Kansallisosakepankin konttorin ryöstö, niin ikään Ruoholahdessa. Liigan tehtaillessa ryöstöjä liukuhihnatahtiin. Tutkijoiden silmukka ryöstäjien ympärillä kiristyi vääjäämättömästi. Eräänkin kerran, kun nämä oli anastetulla Honda-autolla liikkeelle ja autosta löytyi jauhesammutin, niin me päästettiin ne menemään, ettei ne pääse perille siitä, että me ruvetaan olemaan jäljillä. Sitten me ruvettiin olemaan jo tuolla joulunpaikkeilla
niin lähellä, että meillä oli tästä liigasta tiedossa sitten jo muutama nimi ja ajateltiin, että katsotaan viikko, että mitä ne tekee. Jota me edelleen pyrittiin siihen verekseen kiinniottoon, että olisi saatu yhdestä keikasta ne kunnolla kiinni ja siitä vangittua ja sitä kautta sitten vyöryttää tämä koko sarja. Tutkijat olivat arvelleet Honda-liigan suunnittelevan taas uutta ryöstöä. Poliisin haaviin oli nimittäin jäänyt joulun alla anastettu Honda, jonka takapenkiltä löytyi muovisäkkiin pakattu jauhesammutin. Tutkijoiden tarkoitus oli aloittaa liigan seuranta keskiviikkona, mutta jo maanantaina iltapäivällä Honda-liiga ennätti tehdä ryöstön Pasilan osuuspankkiin. Se on sijainniltaan sellainen, että siinä ei kovin lähellä autolla pääse. Et siinä tulee sitä juoksumatkaa sitten vähintään semmoinen vajaa 100 metriä. Siinä on rappusia ja kaikkia. Heillä oli sitten auto odottamassa ja nämä lähti yleensä ajamaan vielä niin naamiot päällä hetken aikaa. Ja niin ne lähti nytkin ajaa ne naamiot päällä, niin tämän kuskin kohdalla tämä naamio valahti sillä tavalla, että ei hän nähnyt mitään. Ja hän ajoi ensimmäisessä kaarteessa heti lumipenkkaan. Se matka olisi katkennut siihen, ne olisi siitä päässyt irti siitä lumipenkasta, mutta siinä oli just 3 veronmaksajaa kulki ohi, niin ne nosti kaikessa rauhassa sen auton takaisin tielle ja pako jatkuu. Ja kenelläkään ei soinut minkäänlaiset hälytyskellot päässä, että 2 miestä ajaa naamiot päällä autoon. Meillä sitten jo hetken ajateltiin, että kannattaako sitä seurantaa nyt aloittaa ollenkaan, kun ne teki tämän uuden keikan, mutta aloitettiin se kuitenkin ja ensimmäisenä yönä tämä porukka lähti liikkeelle sillä tavalla, että ne hävitti tämän koko vaatetuksen, mitä siinä teossa oli tehty. Ja ne teki sen sikäli ovelasti, että niitä oli osittain leikelty ja sitten ne vei aina yhden vaatekappaleen yhteen johon kerrostalon roskikseen ja ajoivat seuraavan kerrostalon luo ja jätti niitä sinne, että ne kävi monessa eri kaupungin osassa. No meillä kulki tietysti miehet perässä, jotka sitten keräsi nämä esineet talteen ja me tiedettiin sitten siinä vaiheessa, että varmasti me saadaan näyttö tähän viimeiseen keikkaan. Nyt tutkijoilla oli varma näyttö viimeisimmästä ryöstöstä, joten Bragge ja Iivarinen otettiin kiinni. Samoin pidätettiin Salonen sekä muutama muu Honda-liigaan kytköksissä ollut henkilö. Kun nämä oli huumeiden käyttäjiä, niin kun nämä otettiin kiinni ja vangittiin, niin ensimmäisen 3 vuorokauden sisällä näistä oli jokainen kuskattava sairaalaan. Ja 2-3 niin useammankin kerran. Tutkijat pyrkivät kuulustelemaan pidätettyjä aina kun siihen oli tilaisuus, mutta vei jonkin aikaa ennen kuin kovien huumausaineiden käyttäjien puheet alkoivat olla ymmärrettävässä muodossa. Sanotaan, että oli tämmöinen 2-3 viikkoa mennyt, niin ruvettiin vasta pääseen niin semmoiseen normaaliin päiväjärjestykseen. Yksi pidätetyistä, Salonen, kertoi tutkijoille kuulusteluissa avoimesti liigan toiminnasta. Se helpotti meitä kyllä huomattavasti, että hän selvitti oikeastaan kaiken, mitä hän tiesi. Hän oli itse ollut mukana runsaassa 10 ryöstössä. Salosen kertoessa tutkijoille ryöstöistä liigan päätekijät Bragge ja Iivarinen olivat päättäneet olla hiljaa. Näissä kuulusteluissa sitten tosiaan ilmeni, että osa porukasta oli tehnyt näitä ryöstöjä ja osa oli ollut sitten mukana näissä omaisuusrikoksissa. Ja nämä omaisuusrikokset oli etupäässä näitä isoja murtokeikkoja, mutta myöskin siellä oli tämmöisiä
hankkeiden ja esimerkiksi Karkkilan poliisiasemalle oli murto tehty aseiden hankkimiseksi ja sekin oli pelkästään ei että niitä olisi jotain ryöstöjä varten hankittu niitä aseita, vaan ansaitsemismielessä, että ne olisi myyty ne aseet eteenpäin, mutta kertovat, että se ei sitten ollut kuitenkaan kovin kannattavaa touhua. Liigan jäsenet olivat jossain vaiheessa riitautuneet keskenään. Ne oli sitten perustanut uudet porukat ja uudet jäsenet keränneet siihen ja toisistaan tietäen, että teki sitten näitä ryöstöjä jo ikään kuin 2 ryhmää siinä loppuvaiheessa. Tapahtumien kulku oli nyt tutkijoille selvä. Tästä huolimatta suuri määrä pankkiryöstöjä oli ilman näyttöä, vaikka tutkijat tiesivätkin, että Bragge ja Iivarinen olivat ne tehneet. Miehet eivät edelleenkään suostuneet puhumaan tutkijoille. Niinpä tutkijat päätyivät yhdessä syyttäjän kanssa siihen, että näyttö yritetään saada niin sanotusta tekotavasta. Suomessa ei ole aiemmin tehty ryöstöjä vastaavalla tavalla. Ryöstöjen tunnistamiset tehtiin erityisellä huolella. Niihin liitettiin mukaan muun muassa tekijöiden liikkuminen ja ääninäytteet. Juttu oli mennyt jo oikeuteen ja sitä oli ehditty käsitellä 2 kertaa, kunnes yli 2 kuukauden pidätyksen jälkeen alkoi tapahtua. Nämä 2 oikeastaan päätekijää, niin ne ei puhunut mitään 2 kuukauteen, kunnes sitten yllättäen niistä toinen yhtenä iltana alkoi kertoa ja se halusi tunnustaa sen koko ryöstösarjan. Pitkien kuulustelujen väsyttämä Iivarinen tunnusti tutkijoille tehneensä useita aseellisia pankkiryöstöjä yhdessä Braggen kanssa. Ja tämä oli vielä sitten tämä mies, joka oli perinnyt nämä aseet, niin halusi vielä näyttää sen asekätkön meille. Plus sitten sillä samassa kätkössä oli jonkin verran 2 isosta kultamurrosta Malmilta vielä rippeet jäljellä. Sitten oli mennyt useamman miljoonan edestä kultaa, niin siitä oli vielä rippeet jäljellä, että me saatiin sitä kautta näyttö sitten vielä näihin omaisuusjuttuihinkin. Iivarisen tunnustuksen jälkeen Bragge huomasi jääneensä yksin, joten hänkin päätyi kertomaan tutkijoille. Syy Honda-liigan ryöstöihin oli rahan hankkiminen huumausaineisiin. Sen selkeästi huomasi tuossa ryöstöpuolella, että se oli kesä 1991, kun niitä rupesi tulemaan enemmän. Ja tämä motiivi rupesi olemaan aika usein huumausaineet oli motiivi tehdä näitä ryöstöjä. Ja tänä päivänähän se on lähes poikkeuksetta, on nämä huumausaineet on tässä motiivina. Huumausaineiden myyjät antoivat Honda-liigan jäsenille aineita velaksi 20–30 000 markan arvosta. Sitten jonain päivänä ne velat on maksettava ja ellei maksa, niin nämä peritään sitten aika julmasti. Myyjät eivät painostaneet liigan jäseniä ryöstöihin, ainoastaan siihen, että saivat rahat tiettyyn päivään mennessä. Yleensä liigan jäsenet ratkaisivat asian tekemällä ryöstön. Ryöstöistä saamillaan rahoilla he maksoivat velat pois ja käyttivät loput uusiin huumausaineisiin. Siihen aikaan varsinkin niitä oli aika kallista, että se oli siinä 1000–2000 markkaa grammaa. Ja näiltä parhaimmillaan polttamalla palo sitä noin 7 grammaakin päivässä. Parhaalla henkilöllä palo pelkkää heroiiniin noin 500 000 markkaa. Honda-liigan jäsenten rahantarve oli todella suuri, mutta huomattavia olivat heidän tekemiensä ryöstöjen saaliitkin, yleensä 100 000 markan molemmin puolin. Ne vielä useimmat näistä ryöstöistä tehtiin heroiinipäissään, että yksi näistä tekijöistä sanoi, että hän oli sen takia usein asemiehenä, koska se heroini tekee niin skarpiksi, että
hän oli varma, että hän ei aiheuta siellä vahinkoa, mutta kyllä mä olen pikkusen toisesta mieltä näistä, että sitten näissä ainakin voi tapahtua vahingonlaukauksia tämän tapaiset, että kyllä siellä ihmiset monta kertaa henkensä kaupalla sai olla. Sitten jännä juttu, mikä tässä oli ihan viimeksi, niin sitten kun yksi näistä pääepäillyistä oli saanut tuomionsa, niin sen isä kuoli sitten yllättäen ja poika halusi tietysti hautajaisia. Hän oli jo siinä vaiheessa vankilassa ja no siihen saa yleensä luvan ja meille tuli sitten vaan mieleen, että pikkusen aikaisemmin, että mitäs jos se yrittääkin karkuun siltä reissulta ja niinhän me ihan oma-aloitteisesti lähdettiin katsomaan sinne vankilan portille hetkeä aikaisemmin, tai tänne hautausmaan portille, että olisiko siellä mitään erikoista. Niinhän siitä löytyi hautausmaan portilta varastettu Mazda-auto ja ladattu ase siitä etupenkillä, että kyllä sillä kaverilla tarkoitus oli lähteä ja me eliminoitiin tämä, niin se oli aika surkeen näköinen siellä hautausmaan portilla sitten kun näki tilanteen, että autoa ja asetta ei ollutkaan. Tämä oli kyllä sarjana hirmuisen mielenkiintoinen ja haastava ja oloissamme täällä Suomessa ihan poikkeuksellinen, että ei varmaan yksikään poliisipiiri ole koskaan hoitanut näin isoa ryöstösarjaa. Kesäkuussa 1994 käräjäoikeus julisti Honda-liigalle tuomiot. Liigassa mukana olleet henkilöt saivat ehdottomat tuomiot, joiden pituudet vaihtelivat 2,5–5 vuoteen. Päätekijät Bragge, Iivarinen ja Salonen saivat 10–12 vuoden ehdottomat vankeusrangaistukset. Tällainen oli tämänkertainen rikostarinamme. Ensi kerralla tarina, joka kertoo yhdestä kaikkien aikojen laajimmista taidehuijauksista Suomessa. Siihen asti. Näkemiin.